sinulle. Kyllä. Hyvä. No niin, morjesta vaan taas kaikille. Se on meikäläinen täällä vähän erikoisemman videon parissa tällä kertaa, eli unboxauksen. Mä oon tehnyt näitä vaan yhden aikaisemmin ja se nyt ei mikään kovin hyvä laadulta ollut sun muulta, mutta enkä usko, että tääkään sen parempi on, mutta aloitetaan. Eli tämän viikon alussa meikäläinen tilasi verkkokauppa.comista tällaisen mukavan paketin, jonka sisältä löytyy niin uusi näytönohjaaja, niin kuin näkyy itse asiassa tällä hetkellä tuolla kuvassakin. Ja vanhan näytöksen verrattuna tässä 780 on, sanottaisiko ehkä tuplasti enemmän tehoa. No en tiedä, en osaa verrata se silleen. Luulisin, että olisiko tuplasti. Suurin vaikuttava tekijä tämän näytönohjaimen ostamisen oli varmasti se, että me ei pysty aina vanhalla näytönohjaimella, eli meikäläisen GTX 660 nauhoittelemaan PF:ää tai PF4 nimenomaan 60 fps. Ja se on nimittäin todella tökkiväksi muuttuu. Osa sitä ei huomaa ollenkaan, mutta mulla se tulee jo se 5 fps tiputus sieltä 60, se tuntuu jo pikkasen hiiressä. Ja se aimi kusee aika helvetisti siinä vaiheessa. Mutta tällä 780 sitä sama ongelma ei todellakaan ole. Ja meikäläinen pystyy nauhoittelemaan 90 fps. Tai siis pystyn pelaamaan samalla, kun minä nauhoitan 90 fps. Ja se on aika helvetisti sulavampi ja siinä ei niinku semmoista, just tätä ei tunnu hiiressä sillä samalla tavalla yhtään rasittavasti. Joka tapauksessa, kun mä pakettia tavallaan availin, niin pakko kyllä myöntää, että tuo ulkokuoriboksi tai tämä, mikä nyt tässä kuvassa näkyy, tai mä just äsken olin kyllä avannut sen tuossa, mutta ne on aika helvetin siistin näköinen. Että mitä meikäläinen tämä 660 se osti, niin siinä se oli paljon rumempi se paketti, semmoinen pienempi, ja se ei ollut niin tyylikkästi tehty, koska tietenkin tämä on niinku yksi parhaimmista näytöohjelmista, niin siinä vaiheessa kyllä panostetaan varmasti laatikkoonkin sun muuhun enemmän. Ja tuon pikkuboksi, jonka minä just avasin, niin sen sisältä löytyy SLI-kaapeli, joka tulee oikeassa ylärjassa näkyy tällä hetkellä. Ja se sillä pystyy niinku liittämään toisen näytöohjelman, tai siis kaksi näytöohjelmaa yhtä aikaa niinku tavallaan tietokoneeseen, jolloin teho on siis tuplasti enemmän melkeinpä. Ja tuosta samaisesta boksista löytyy myös tuommoinen CD-levy, minkä näitte äsken. Ja tuo CD-levy, niin on siinä löytyy semmoinen ohjelma, jolla pystyy tavallaan seuraamaan tietokoneella näytöohjelman kellotaajuuksia, lämpötiloja, kuinka kokoa käyttöaste sun muuta vastaavaa. Mutta meikäläisen sitä juksta mitään käyttöä, koska mulla on tuo samainen ohjelma jo tuli tuon vanhemman näytönohjelman mukana ja me on kyllä käyttänyt sitä aika ahkerasti. Ja jotta tämä video ei muuttuisi tylsäksi, meikäläinen näytti tähän loppuun tehdä tämmöisen hienon tutoriaalin, että miten vaihdetaan tietokoneeseen näytönohjain. Ja ensimmäinen vaihe tietenkin on, että otetaan kaikki ylimääräiset johdot tai sitä eestä, niin kuin esimerkiksi meikäläisellä tuossa on emolevyn virtapiuhaa, prosessorin virtapiuhaa, tuulettimen virtapiuhaa ja kaikkia muita tämmöisiä piuhoja. Ja tosiaan meikäläinen ei ole yhtään kiinnittänyt huomiota konetta rakentaessani, että millä tavalla ne johdot tuolla menee. Tai sille pikkasen on silleen, että osa noista johdosta on laittanut syrjään sun muuta, mutta esimerkiksi ne johdot on just siinä, miksi näytöohjaimme päälle ja sen takia meikäläinen joutuu ottamaan nuo irti. Tärkeimpänä kannattaa tietenkin muistaa ottaa emolevystä näytönohjaimista tietenkin lisävirtaliittimet pois, jos niitä sitten tässä vanhemmassa näytöohjaimessa on. Eli vaihe numero 2 on se, että otetaan näytöohjaimet takaosasta tuommoiset ruuvit irti, tai nimenomaan näytönohjaimista, vaan niin tuossa tavallaan kopaan mukana tulevat ruuvit, jotka on niin kiinni, tätä laitetaan näytöohjaan kiinni siihen koppaan, että se ei niin vääntylisi tai muuta vastaavaa. Otetaan ne irti, ja jolloin se näytöohjaan on melkein oikeastaan irti. Ainoa, mikä tietenkin pitää muistaa, on tuolla näytöohjaimen alareunassa on semmoinen tavallaan viivan muotoinen, mutta semmoinen PCIe-paikka, ja siinä on semmoinen klipsi, mitä pitää painaa, eli meikäläinen itse asiassa tällä hetkellä tästä painelee tuolla yrittäessä, on aika tiukka, koska en tiedä mikä, mutta tietenkin hyvä, että se pysyy paikalla sen näytönohjaan. Ja se pitää muistaa ottaa irti. Esimerkiksi meikäläinen voi kertoa tässä välissä semmoisen tarinan, kun meikäläinen meidän mun vanhaan koneeseen vaihtoi näytönohjaimen. Niin meikäläinen ei muistanut, että siinä on semmoinen klippi, tai että siinä vaiheessa minä kyllä vielä muistan, mutta en muistanut, kun siis oikeastaan tiennytkään semmoista vielä. Jolloin meikäläinen onnistui rikkomaan sen paikan sillä tavalla. Mutta onneksi se paikka siinä, siis se itse paikka toimi siinä, mutta se tavallaan se liitin ei. Tavallaan niin kuin, se vähän niin kuin roikkuu, niin se näytöohjaa siinä vanhassa koneessa, mutta se toimii kyllä edelleen. Että ei huolta. Ja kun olet saanut näytöohjaimen irti, ja seuraava vaihe tietenkin on laittaa uusi näytöohjaaja paikalleen. Eli jos vanha näytöohjaaja on vaikka yhden korttipaikan levyinen, eli niin kuin äsken näitte tuolla vasemmassa reunassa tuota koppaa, niin siinä on tavallaan mulla on tämmöinen kaksi semmoista rakoa auki, eli tämä on kahden korttipaikan kokoinen näytöohjaaja. Ja jos on niinku yhden korttipaikan, eli ne on yleensä niinku semmoisia aika tehottomia näytönohjaimia, ja haluatte vaihtaa niinku tehokkaamman, niin silloin pitää ottaa myös tuo toinen korttipaikka, tuommoinen niinku valkoinen juttu, mikä näkyy tällä hetkellä tuolla ruudulla, niin
se pitää ottaa irti, ja se lähtee tuollaisella ruuvilla yleensä irti, tai lähteekin ruuvilla irti, mutta jokaisessa kopassa on vähän eri tavalla. Ja tässä näin se oli vähän hankalaa laittaa kiinni, kun oli ne vähän ne ruuvipaikat ja tuon näytön ohjaa ne reijät, ruuvireijät, niin ne ei oikein matchannut kunnolla, ja oli vähän ongelmia sen kanssa, mutta siinä ei, kunhan Ville vähän auttoi meikäläistä, niin kyllä se sitten onnistui. Seuraava vaihe tietenkin on johtojen pistäminen takaisin paikalleen. Ja jos ei ole kokemusta, miten ne johdot menee mihinkin paikalleen sen jälkeen, kun ne on otettu irti, niin kannattaa joko ottaa vaikka valokuva esimerkiksi, että mihin mikäkin menee, tai pistää ne johdot silleen, että muistaa, mihin kohtaan ne menee. Ja mulla sen on sen verran kokemusta, noin nyt hirveästi ole kuitenkaan kuin kahden näytön ohjelmien asentamista ennen tätä näin, mutta se riittää oikeastaan. Ja tietenkin tärkein, mikä kannattaa muistaa nyt uudessa näytöohjelmassa, on lisävirtapaikkojen laittaminen kiinni. Eli mun vanhassa näytöohjelmassa oli tavallaan niin kuin, niitä on semmoisia tavallaan reikiä siinä liittymässä, eli kuusreikäinen tavallaan se liitin. Ja tässä uudessa on 6 ja sitten 6+2, joten meikäläinen meni vähän aikaa miettimään, miten helvetissä me saadaan kaikki pistettyä paikalleen, koska se on pientä säätämistä, mutta me jos näytöhäntä ostaessa, niin katoin jo, että mulla on tuossa powerissa tarvittavat johdot. Mutta me piti vähän aikaa miettiä, että mistä minä löydän, koska minä olen piilottanut tuonne kopan tuonne kovalevykehikkoihin sun muuhun vastaavaan. Ja videota katsossa kannattaa myös muistaa se, että monet pakettikoneet, jos olet aikamassa, miksi pakettikoneeseen vaihtaa näytönohjelta, niin voisi sanoa melkein poikkeuksia, että nuo pakettikoneiden powerit on ihan täyttä paskaa, eli toisin sanoen, joko ne ei anna sitä virtoa, mitä ne lupaa antavansa, tai jos ei liitä näytönohjelmia, niin se voi samalla, kun se tuo poweri poksahtaa, se voi samalla viedä esimerkiksi vaikka näytönohjelmien tai prosessoriin niin kuin pelitse rikkoa se suoraan, joten suosittelen ainakin pakettikoneeseen suoraan niin kuin tuon powerin vaihtamista samalla. Ja ei powerit hirveästi maksaa, miksi hyvä poweri maksaa sen 50-100 €, joka on kyllä aika halva hinta siitä verrattuna, että jos se vanha poweri uhkaa rikkoa tai rikkoo sulta vaikka näytönohjaimen tai prosessori, jolloin hinta tulee olemaan aika helvetisti kalliimpi. No niin, eli meikäläinen taitaa lopetella tämän videon tähän näin. Tai oikeastaan mulla kuvamateriaali tuolta taustalta loppuu kohta, koska meikäläinen vammaisesti heiluttelee käsiään tuolla. Se tarkoittaa sitä, että mulla loppuu kohta kuvamateriaali. Eli toisin sanoen, kiitos kun katsoit. Tuossa tuli jotain apua ja kannattaa vaihtaa näytönohjaimen, jos vanhassa ei riitä tehot. Mutta tykätkää, kommentoikaa ja jos haluatte, niin supatkaa. Ei ole pakko, en kiellä tekemästä sitä myöskään, mutta hauskaa päivänjatkoa.